Niin, morjesta vaan kaikille, eli tällainen tutoriaali. Minä näytän teille tässä tutorialissa, kuinka lataatte Open Broadcaster Software eli OBS. Se on kuvausohjelma. Ja ensimmäisenä te kirjoitatte tänne Open Broadcaster Software. No, sitten painatte tästä. Näin. Linkki tulee alas. Painatte tästä. Näin. Teille tulee tähän download. Painatte siitä. Menette tällaiselle sivulle. Teillä alkaa lataamassa täällä. Minä painan nyt peruuta täällä, koska minulla on nyt. Eli kun tämä on ladannut teille, niin sen jälkeen teillä on tullut tällainen juttu tänne kuin OBS Installer juttu. Eli avaatte sen. Painatte kyllä. Painatte next. Mulla on eli tää. Niin mä en pysty nyt laittaa sitä. Mutta te tarvitte myös semmoisen passtire. Mutta kuitenkin niin te tarvitte sellaisen, mikä nyt onkaan, se pitäisi lukea oikeastaan. Vai lukeeko edes? Kuitenkin tähän tarvii jonkun munkin ohjelman, se sanoo sitten teille tarkemmin sen. Mutta niin kuitenkin teille tulee se installer-juttu. Niin te painatte siitä, te hyväksytte ja teette kaikki tämmöset jutut. Ja sitten teille tulee tää Open Broadcaster Software. Avaatte sen. No, kuitenkin. Eli minulla on jo tämä käynnissä tässä, joten älkää miettikö siitä. Eli painatte asetukset. Teille tulee tällä. Eli ensimmäisenä teille pitää valita suomen kieli. Se tulee varmaan automaattisesti tähän. Sitten te voitte tehdä tänne uuden profiili. Eli mä olen laittanut tänne kuvaus 720p, koska mä teen sitä enkoodaus. Eli tällaista käytä konstrastiasetusta CPR. Ja sitten laadun tasapainotus, laita siihen 10. Ja tää toimii hyvin. Vaan kirjoitatte tähän tämän 16 000, eli ja tämmöset asetukset siihen. Ja näin. Ja jos te haluatte lisää tietoja siitä, niin kirjoittakaa kommenttia. Eli täältä. Te valitte täältä selaa, niin te voitte valita täältä esimerkiksi jonkun jutun, johon te voitte laittaa sen, johon ne videot tulevat. Ja sitten se pitää olla tää tiedoston tallentaminen, kuva. Ja kuvaan te laitatte tietenkin sen teidän näytönohjaimen, sitten valinnainen. Tää toimii hyvin. Kannattaa laittaa tää 1220720. Sitten täältä valita tää. Näitä muita. Jos te poistaa arrokäytöstä, niin te pystytte. Mutta 30 fps pitää olla. Muuten se ei toimi kunnolla. Ja jos te haluatte hidastuksen, niin sitten kannattaa laittaa näitä 30, 60 ja kaikkea tällaisia. Ja eli 30 kertaa. Ja ääni. Sitten te välitätte tänne tämän teidän toistolaitteen. Eli tämän kuulokkeet. Sitten mikrofoni. Täältä näin. Sitten täältä. Ja no niinkö tällä. Nää yksi. Täältä pystyt laittamaan lisää äänentehostusta ja kaikkea tällaista. Joo. Eli sitten tää optimoimuna löytimelle se pitää olla. Se kannattaa olla. Sitten CRF yhtä suuri kuin 1. Tää kans pitää olla. Mä laitan tää sitten sinne alas. Videon alapuolelle. Sitten tämä pitää olla very fast, high. Ja näin. Täältä default. No, tää voi olla 10 tai 20. Sitten täältä te pystytte laittamaan tätä surinaa pois tai
niin te voitte lisätä tätä mikrofonin kuuluvuutta ja tällä tavalla. Eli tässä on nämä. Ja striimauksen, niin mä en nyt taida näyttää niitä, mutta jossakin muissa tutorialissa näytetään varmaan striimauskin ohje. Mutta se on siitä